Tämän hirveän, julman ja traagisen tarinan tapahtumat sijoittuvat ajassa 100 vuotta taaksepäin. Pian saavuttamme päämäärämme. Olen tehnyt kaiken hyvin huolellisesti. Minun täytyy enää vain herättää sinut henkiin. Pane heti toimeksi. Mitä sinä odotat? Olen tekemäiselläni jotakin, mitä kukaan toinen tiedemies ei ole tehnyt ennen minua. Jos onnistun, koko maailma tulee ylistämään keksintöäni. Anteeksi, että kysyn, mutta oletteko varma, että onnistutte? Miten uskallat epäillä minua? Ryhdy toimeen ja heti! Kyllä, tohtori. Lisää voltteja! Lisää vielä! Se on vaarallista! Viis siitä! Se liikkuu! Rakas lapseni, minä olen tohtori Frankenstein. Mitä nytten? Paha juttu, generaattori on... Mitä romua, kirottua! Rakas poikani. Suker, herää. Ainakin se heräsi eloon. Uh-huh.
tuo, kun me herätimme henkiin, tohtori. Tohtori, se tulee tänne päin. Meille käy huonosti. Tee jotakin, Suker. Teidän syytännehän tämä on. Minähän sanoin, että... Nyt on myöhäistä katua. Meidän on pakko tappaa se. Tiedemiehenä minulla on suuri tulevaisuus. Jos hoidat tämän, pidän sinusta hyvää huolta. Odottakaa. Minun täytyy hyökätä. Herran tähden. Kirottu hirviö. Joku on kuollut. No minä tunnen hänet. Luulen, että hän oli maitokuski. Niska on murtunut ja vatsa on revitty auki. Tämä ei voi olla ihmisen tekemää. Kummallista, että murhaaja maistoi vähän kaikkea. Onko todistajia? Vai murhaaja? Ymmärrän. Yritätte olla vitsikäs. Katsokaa, komissario. Mitä? Voisiko tuo olla jalanjälki? Mahdotonta. Se on aivan liian suuri. Jos tuo on jalanjälki, niin murhaaja oli hirviö, eikö totta, komissario? Vai että hirviö? Oi, oi, oi. Oi, herra tulee. Rauha, rauha, herra tulee. Ei, mutta hyvänen aika. Tuliko mieheni kotiin? Oletko voinut hyvin, Elisabeth? Entä Emily, miten hän voi? Hän on isoisän mökillä. Vai niin? Thank you.
Näin. Olen pian valmis, Laki. No niin, sait äidin kirjan ja minä olen vähän siivonnutkin. Kiitos. Sinusta on ollut paljon apua. Kiiruhda kotiin nyt. Voinko minä varmasti jo lähteä? Isäsihän tulee tänään kotiin. Niin. Filip, katso, että Emil pääsee turvallisesti kotiin. Kyllä vain. Lähdetään sitten. Miksi sinä et asu meillä, isoisä? En halua olla tiellä. Näen niin huonosti, rakas lapsi. Voinko tehdä vielä jotakin? Ehei. Tunnen talon läpi kotaisin, vaikka en näkään mitään. Mene nyt vain, Emili. Miksi isoisäsi asuu mökissään aivan yksin? En tiedä. Isoisä ja isä eivät taida oikein pitää toisistaan. Minä ymmärrän. Kiitos, että käyt hänen luonaan joka päivä. Teen sen mielelläni. Minä pidän hänestä kovasti. Voi miten kaunista. Minä rakastan villiruusuja. Oi. Vien isälle muutaman ruusun. Ai. Nämä riittävät. Mikä nyt on? Tule nyt. Tule nyt, Laki. Mitä sinä muriset? Filip Kiltti, tule meille syömään. Hei, minä palaan takaisin. Teidän täytyy saada olla rauhassa, ette ole nähneet pitkään aikaa. Ikävää, ette tule. Nyt minä haluan tavata isän. No, tulen toi joskus toisten. Hei sitten. Hei hei. Filip taitaa olla vähän ujo. Laki. Älä hauku, haluan yllättää isän. Kiitos, Elsa, kiitos. Emily viipyy kauan. Kyllä hän pian tulee, kultaseni. Elisabeth! Olet aivan liian kiltti tytölle. Hei! Oh, Emily, tule tänne. Tervetuloa kotiin, isä. Oletpa sinä hieno, Emily. Nämä ovat sinulle. Kiitos, tämä on sinulle. Katsopas. Mitä siinä on? Avanin. Minä avaan? Oi, miten hieno huivi. Olenko nyt hieno? Se sopii sinulle hyvin. Hän on niin onnellinen, kun saa tavata Emilin. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Aamen. Olkaa hyvät ja aloittakaa. Tämä näyttää hyvältä. Ruoka taitaa maistua. Isä! Onko jokin hullusti? Ei mitään. Alfred! Mikä tämä? Meidän pieni lintumme! Oh. Miten hirveä! Juuri kun kaikki oli niin hyvin! Luulen, että suker tappoi sen, mutta en ole varma. Mutta miksi hirviö? Kuulehan, Victor. Ihminen leikkii Jumalaa, jos hän yrittää luoda elämää.
Haluaisin yrittää sitä tiedemiehenä. Minusta on väärin yrittää luoda elämää. Ihmisen ei pidä ryhtyä sellaiseen. Luulin sinua viisaammaksi. Saatte olla mitä mieltä haluatte. Olen varma, että onnistun. Victor! Mitä? Miten voi? Se hirveä tapaus järkytti sinua. Lähtikö Emily taas sinne mökille? Isä tapaa niin mielellään häntä. Hän rakastaa Emilyä. Miksi hän asuu siellä? Koska hän ei pidä minusta. Hän asuu siellä vain ärsyttääkseen minua. Enpä usko, hän pitää talostaan. Mikä lakia vaivaa? Minä en pidä koirista. Menen lepäämään. Olen hyvin väsynyt. Sänky. Kyllä. Meillä on myös vanha kotiapulainen. Vanha kotiapulainen? Komissario? Niin. Ei muualta ei löydy jälkiä. Joo. Ruumis on viety pois. Kaikki on selvää. Laki! Laki! Olen todella pahoillani puolestasi. Mutta älä itke niin kovasti, Emily. Senkin idiootti painut tiehesi. Mitä hän ei ole varastettu? Ei mitään. Voisi sanoa, että rikollinen... Voi, paljon kiitoksia. Olitte varmasti hyvin kaunis nuoruudessanne. Kiitoksia, kiitoksia. Tämä näyttää todella hyvältä. Miten hienoa. Mitä tämä tee on tehty? Onko se englannista? Se vaikuttaa hullun tekosilta. Aikaisemmin päivällä löytyi vastaava tapaus. Murhatapa on samanlainen. Onpa tämä hyvää. Ruumiin vierestä löytyi suuri jalanjälki, ettei se mitenkään voi kuulua ihmiselle. Oho. Olen hyvin pahoillani. Elsa, tule nopeasti kuivaamaan. Älkää välittäkö. Sitä sattuu kenelle tahansa. Olen pahoillani, että olen vienyt niin paljon aikaanne. Valitan, että aiheutin tämän vaivan. Älä ole surullinen, Emily. Laki parka. Näkemiin. Suokaa anteeksi. Unohdin erään asian. Mikä teidän erikoisalanne oikein on? No, luonnontieteet, mutta... Ai, luonnontieteet. Se on varmasti mielenkiintoista. No, minä en tiedä sitä mitä. Nyt minä menen. Ah.
Minä näin unta. Sinä olet vain hyvin väsynyt. Voiko se vielä olla elossa? Mitä? Ei mitään. Puhun vain itsekseni. Ei hätää. Voin nyt hyvin. Hyvää huomenta, tohtori. Suker! Mikset ole ottanut yhteyttä paluun jälkeen? Älkää puhuko roskaa, tohtori. Minulle ei puhuta tuohon sävyyn. Te olette pahassa pinteessä, tohtori. Teillä ei ole varaa käyttäytyä noin. Minulle et puhu noin. Käänny tänne päin. Näytän kasvoni, ehkä sitten olette tyytyväinen. にも驚くことはないだろう。あんたのせいでこんな顔になっちまったんだよ。 どうしてくれるんだい? Uhkaatko sinä minua? Rahaa, 500 000 käteisenä. Haluan korvauksen tästä. Niin paljon rahaa. Sitten ilmoitan lehdistölle, miten olette saanut aikaan. Oletko täysin varma, että tapoit sen? Haluatteko nähdä ruumiin? Hyvä on, minä maksan. Olinkin varma, että ymmärtäisitte. Hyvää huomenta, tohtori. Yliopiston prefektin luona oli juuri kokous. Teitä odotetaan sinne. Kokous? Nyt minä maksan takaisin huonon kohtelun. Yhdestäkään virheestä en enää ota vastuuta. Kokous? Mitä nyt on oikein tekevä? Sisään! Kuulin, että minua odotettiin tänne. Tohtori Victor Frankenstein, minä onnittelen teitä. Olemme juuri yksimielisesti päättäneet suositella teitä kansallisen tiedeyhdistyksen kunniajäseneksi. Onneksi olkoon, tohtori. Minustako kunniajäsen? Odotamme teiltä jatkossakin menestystä tutkimustyössänne. Paljon kiitoksia. Olen kunniajäsen. Vihdoinkin minusta tulee kuuluisa koko Euroopassa. Se asia on pidettävä salassa. Sukkerista on jotenkin päästävä eroon. Syökää nyt nopeasti sitten takaisin töihin. Mitä? Sinutko? Niin, olen hyvin iloinen. Vihdoinkin työni palkitaan. Onneksi olkoon, kultaseni. Mikä on hätänä, Elsa? Hyvänen aika. Miten kauhea? Katsokaa! Hyvä ihme! Miten sinä voit, rakas? Ei mitään hätää. Se oli kuin oikea hirviä. Miten se voi olla mahdollista? $500,000 on aika paksu nivaska. Sinähän sanoit tappaneesi sen. Niin, mutta... Mutta mitä? En nähnyt sen ruumista. Sinähän sanoit tappaneesi sen. Ota asiasta heti selvää. Jalanjäljistä päätellen se saattaa olla elossa. Saattaa olla, että se haluaa kostaa. Kostaa?
Älkää huolehtiko. Minä hoitelen sen, jos se on elossa. Te tiedä yhdistyksen kunnianjäsen ja se hirviö. Lopeta sukkeraa! Mitä vaadin tästä kunnon korvauksen? Tietäkää se. Kso. Skelnu jats. Kyo wa tsukareta. Kore wa? Kore wa? Kom on! Mahdotonta. Se ei voi olla täällä. Se ei pääse huomaamatta sisään. Minä vain kuvittelin. Mutta miten ihmeessä? Vai sillä lailla? Viekö se on mahdotonta? Jaa, hirviö! Missä sinä olet? Se on poissa. Tuolla se tulee. Hirviö! Lopeta kultaseni! Elisabeth! Mitä täällä tapahtui? Me mene piiloon. Talossa on hirviö. Oletko varma siitä? Miten täällä voisi olla hirviö? Mikä hirviö? Kuka sellaista puhuu? Ei, olen varma siitä. Se ei voi olla totta. Oi rakkaani. Mutta toisaalta... Tämä vasta hauskaa. Kylläpä hän pelästyi olemattoman hirvien jalanjälkiä. Telen hänet maksamaan vieläkin enemmän. Nyt minä ymmärrän. Sinä olet vetänyt minua nenästä. Olet järjestänyt kaiken. Taisin jäädä kiinni. No, myönnettäkeen. Miten sinä uskaat tehdä sellaista? Mutta te luulette voivanne tehdä mitä tahansa, tohtori Viktor Frankenstein. Mitä? Se kunniajäsenyys taitaa jäädä saamatta. Ei, sinä et petkuta minua, roisto. Minä kerron asiasta lehdistölle, tohtori. Sinä aiot hyötyä tästä. Hyötyä? Teidän ansiostanne minulla on vain yksi silmä ja kovat tuskat. Mutta teistä tulee kunniajäsen. Mitä sinä haluat minusta? Haluan miljoonan käteisenä. Sitten häivyn. Mitä kunniajäsen siitä sanoo? Mitä? Minusta se on kohtuullinen korvaus silmästä, mutta tuskin saatte rahoja kokoon. Pahimmassa tapauksessa saatte pantata talon. Kärsivällisyyteni alkaa loppua. En halua kuulla enempää hävyttömyyksiä. Olet jo saanut mitä halusit. Odotan huomen illalla 8 Geneven järven rannalla olevalla suurella telakalla. Yritä vain, jos uskallat, Zucker. Joudut vain poliisin kynsiin. Luuleeko hän, että minä pelästyisin tuollaista? Minä? Mikä idiootti? Onpa tämä vaikea tapaus, mutta oletan, että olette löytäneet johtolangan. Ei, meillä ei ole rikollisesta jälkeäkään. Vai ei jälkeäkään?
Rikollisten löytäminen on teidän työtänne. Muistakaa se. Me teemme parhaamme, komisario. Niin tietenkin. Meillä on vahvat syyt olettaa, että etsimämme rikollinen on hirviö. Mitä? Älä vain sano, että sinä uskot hirviöihin. Monet todistajat ovat nähneet jonkin hirviön tapaisen. Vai sillä tavalla? Kertokaa nyt kaikki, mitä tiedät tästä tapauksesta. Eilen eräällä maatilalla kylän laidalla. Mitä siellä tapahtui? Hirviö hyökkäsi kanalauman kimppuun. Hirviö, joka hyökkää kanojen kimppuun? Ei, kuulkaa nyt. Nyt se kettu on taas täällä. Oi, apua! Franken? Sanoitko se todella Franken? Kyllä. Isäntä selvisi juuri ja juuri hengissä, ja hän kertoi niin. Joo, ymmärrän. Hirviö siis sanoi Franken. Onko se aivan varma? Kyllä on. Minä kyllä toivon, että olet väärässä. Sinähän olet Emily, tohtorin tytär. Ja tehän olette... Niin, minä olen Zucker. Asiasta toiseen. Minä tiedän isäsi salaisuuden. Isäni salaisuuden? Mietin tässä juuri, kertoisinko sinulle vai en. Minkä salaisuuden? Sitä saat kysyä isältäsi. Kerro, että tapasit minut ja että minä vihjaisin tietäväni hänen salaisuutensa. Voit sanoa myös, että odotan suurella telakalla tasan 8. Näkemiin, Emily. Vai sanoi Zucker niin? Mitä salaisuuksia sinulla on, isä? Mitä tekemistä sinulla on hänen silmänsä kanssa? Mitä on tapahtunut? Kerro! Älä sinä välitä tästä, Emily. Kerro salaisuutesi, muuten minä menemme kysymään Zuckerilta. Et varmasti mene, Emily! Nyt tulet mukaan! Ei, isä Kiltti, ei! Lopeta, Victor! Ei mitään hätää, Elisabeth. Saat rauhoittua siellä hetken, Emily. Isä, päästä minut ulos, isä! Älä ole noin kova tyttöä kohtaan. Päästä hänet ulos. En päästä häntä ulos, onko selvä? Oi hyvänen aika. Mikä häpeä. Kirottu Zucker. En koskaan anna hänelle anteeksi. Miten hän uskalsi kertoa Emilille? Emily, minä rakastan sinua. Sinun täytyy pitää minua kunnioitettuna tiedemiehenä. Kultaseni. Älä häiritse minua! Luulisi hänen nyt tulevan ajoissa. Minä en ole mikään arkanahka, Victor. Mitä? Olepas minä säikky. Mitä? Sinä olet vieläkin elossa. Kirottu hirviö. Ah.
Helsingin piru! Apua! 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 Suker! En uskonut, että sinä olit hengissä. Ei, mutta sinä olet Franken. Ei. Näin kamalan jälkeen en ole koskaan nähnyt. Taidan pian jättää nämä hommat. Hukkumiskuolema ei, se ei ollut. Hänet kuristettiin hyvin hitaasti. Koko kallo on saanut pahoja vammoja, hirveitä haavoja. Teiltä se ei jää mikään huomaamatta. Kiitos kohteliaisuudesta. Löysimme tämän pistoolin maasta, komisario. Kenenkään se mahtaa olla? Ottakaa selville ja liukkaasti. Vai käyttää se pirulainen aseitakin? Olen iloinen, että minulla on alaisia, jotka osaavat ajatella rakentavasti. Olen imarreltu, komissario. Voi. Asiasta toiseen. Oletteko varma, että uhri on Suker, tohtori Frankensteinin apulainen? Kyllä olen. Olen itse opiskellut Geneven yliopistossa. Voi olette te opiskellut yliopistossa. Sepä rauhoittava uutinen. Elsa Kiltti, etkö voisi miettiä asiaa? Emilin tulee ikävä sinua. Ei, olen saanut tarpeekseni talonne yllälepää kirous. Olette ollut hyvin ystävällinen rouva. En tiedä, miten kyllin kiittäisin. Elsa? Suokaa anteeksi, rouva. Että taas vaivaan. Vai on Elsa lähdössä pois? Sepä ikävää. Asialle ei voi mitään. Hei siellä! Mitä te teette? Tämä on yksityisaluetta! Mitä asiaa teillä oli? Valitan, että häiritsen näin monta kertaa. Kaiken mokomin. Mitä halusitte kysyä? Toin vain esineen, jonka olette hukannut. Mitä pilaa tämä on? Ei, tuo ei ole minun. Vai niin. Minä taisin erehtyä. Pyydän kovasti anteeksi.
Mutta olinhan aivan unohtaa Sukeron murhattua. Sukker? Ette vaikuta erityisen yllättyneeltä. Hän oli erinomainen apulainen. Mä kuulin, että olitte hänen kanssaan kuukauden Englannissa. Mitä te siellä teitte? Olimme opiskelemassa tutkimustyötäni varten. Vai opiskelemassa vanha Snowdon linnassako? Ei ollenkaan. Vai niin, voitteko todistaa sen? Olin. Kyllä hän voi todistaa sen. Elisabeth. Rouva. Olin hänen mukanaan Englannissa. Me emme ole missään linnassa, voin vakuuttaa sen teille. En minä ymmärrän, se on totta, kun te niin sanotte. Toivottavasti en häiritse teitä, minä lähden nyt näkemiin. Ai niin, minulle on kerrottu jonkinlaisesta hirviöstä, joka kulkee ympärissä, sanoo Franken. Näkemiin, tohtori Frankenstein. Elisabeth. Mitä on tapahtunut? Kerro minulle. Voi kysy. Rakkaani. Miten sujuu, Emily? Hyvin. Kyllä minä osaan lypsää. Äitikin on täällä tänään. Aion leipua hänelle hyvän kakun. Oi, ei! Sinä naurat. Naurat ensimmäisen kerran pitkään aika. Miten mukavaa. Vai niin. Taidat olla oikeassa. Vai että on tapahtunut kaikkea sellaista? Isä, hän on ollut hyvin huolissaan jostakin. Etkö tiedä, mistä se voisi johtua? Jouduin jättämään tiedemiehen urani huonon näköni vuoksi. Voisiko olla mahdollista, että hän on... Aion omistautua näille tieteellisille kokeille. Ei. Minä vastustan kaikkia yrityksiä luoda elämää. Se on alue, johon meidän ei tule puuttua. Välitä mielipiteestänne. Aion tutkia asiaa. Tiedemiehen täytyy omistautua työlleen. Isä. Onko hänen tutkimuksillaan jotakin tekemistä hirviön kanssa? Kuulehan, Elisabeth. Ihminen ei voi leikkiä Jumalaa. Jos sellaiseen ryhtyy, se ei jää rankaisematta. Ei kai hän ole tehnyt mitään, mistä Jumala rankaisee. Luulen niin. Kerro minulle, isä. Toivon, ettei enää satu mitään hirveää. Keisatsuiinの探偵では恐怖のあまりのショック死だそうです. Hyvä Jumala, armahda tätä naisparkaa. Aivan kuin hirviö olisi etsinyt laukusta jotain syötävää. Hirviö on siis nälkäinen. Siinä tapauksessa kaikki paikat, missä on ruokaa, ovat vaarassa. Maalia morsiammelle ja sulhaselle. Sydämellisestä onnen toivotukset. Onneksi olkoon. Paljon onnea morsiuspari, onneksi olkoon. Morsiuspari ei ole vielä suurellut. Suuremman jälkeen saadaan lisää syötävää. Ja sitten tanssitaan. Mitä nyt tapahtui? Mitä tapahtui? Sytyttäkää nopeasti kynttilät. Onpa siinä suuri mies. Suoka anteeksi, miten tämän selittäisin? Oh!
Apua, juoskaa, apua! Se on jossain läheisyydessä. Etsikää se ja seuratkaa sitä kaikin keinoin. Komisario, hirviö on metsässä. Vihdoinkin. Seuratkaa sitä. Tähän suuntaan. Se juoksee vuorelle. Valtava mies. Mihin se nyt katosi? Se oli kaunista, Emili. Soitit kitara oikein hyvin, isoisä. Soittaessa ei haittaa, vaikka olen melkein sokea. Isoisä halusikin tulla muusikoksi eikä tiedemieheksi. Eikä niin? Sinä laulat niin hyvin, että sinusta voisi tulla kuuluisa laulaja. Ei. Ei tulisi kuulaakaan. Ei sitä tiedä, Emili. Otetaan se uudestaan. Odottakaa vähän. Minusta on kylmä. Kohennan tulta ensin. Mitä nyt, Emili? Mikä hätänä? Minä näin jotakin kummallista sua tuolla. Mitä? Siihen saattoi olla karhu.
Kummallista. En näe mitään. Sinä vain kuvittelit, Emily. Siellä oli ihan varmasti jotakin. Minä pelkään. Älä pelkää. Onhan täällä Philip. Hän on oikea ritari. Aloitetaan sitten. Olen pahoillani, että joudun häiritsemään teitä näin aikaisin, mutta haluan näyttää teille jotain tärkeää. Minullekko? Niin, tätä tietää. Astukaa sisään, olkaa hyvä. Mitä te aiotte näyttää minulle? Katsokaa tuota. Lopeta! Älä tule lähemmäksi! Älä tule tänne! Varokaa! Se tappaa teidät! Mutta sehän on vain... Ja riittää. Sokerilla oli tämä kuva asunnossaan. Kertokaa kaikki, mitä tiedätte. Tunnetteko tämän paholaisen, tohtori? En. Ymmärrän, sepä ikävää. Muuten valitan kotiapulaisenne tapausta. Niin? Saatte hyvän neuvon. Pitäkää huolta vaimostanne ja tyttärestänne ja itsestänne, tohtori. Kuuntele, Viktor. Se, joka leikki Jumalaa, saa rangaistuksen. Kaikki on lopussa, kaikki. Emily. Elisabeth. Oh, rakkaani! Päästä minut! Haluan kuolla! En anna sinun kuolla, rakkaani! En anna! Elisabeth! Tiesitkö, että tämä kaikki on minun syytäni? Rakkaani, olenhan minä sinun vaimosi. Ota kauheasta. Ei sinun tarvitse pyytää anteeksi. Syy on yhtä paljon minun. Minä autan sinua korjaamaan asiat. Mutta minä pyydän, älä pakene, rakkaani. Elisabeth. Olen paennut koko ajan, mutta minun täytyy omin käsin tehdä loppu hirviöstä. Emily. Mitä, isoisä? Minusta sinun on aika palata isäsi luo.
Minä selviän kyllä. Philip auttaa minua. Niin, mutta... Sinun taitaa tulla ikävä Philippiä, kun lähdet täältä. Oh, ei sitten yhtään, isoisä. Etkö halua tavata isää? Miten niin? Hänellä on jokin kauhea salaisuus. Aivan kuin sillä olisi jotakin tekemistä niiden onnettomuuksien kanssa. Hän on tehnyt jotakin hirveää. Nyt sinä erehdyt, Emily. Hän on erinomainen tiedemies. Jos hän on tehnyt virheen, hän ottaa siitä täyden vastuun. Minä menen nyt, professori. Mihin sinä menet, Philip? Pyysin häntä tekemään minulle palveluksen samalla, kun hän menee kaupunkiin. Minä tulen saattamaan. Kuka siellä? Joku kulkuriko? Tule sisään, ole hyvä. Valitan, ettei minulla ole mitään tarjottavaa. Philip, koska sinä tulet takaisin? Parin päivän päästä. Tule pian. No minä tulen. Pala nyt takaisin, että ei tule karhuja vastaan. Tule pian takaisin. Hei sitten. Hei hei. Olkaa hyvä ja maistakaa. Vai sillä tavalla? Olkaa hyvä. Isoisa! Emilin ääni. Isoisa, se on hirviö. Juokse nopeasti pakoon. Pidä kiirettä, isoisa. Emili, älä pelkää tyttöseni. Se ei tee sinulle mitään pahaa. Usko minua. Mutta minua pelottaa. Odottakaa. Eihän se tehnyt mitään. Sokeuteni ansiosta minä vaistoan, minkälainen ihminen on. Ihmistä ei saa tuomita ulkonäön perusteella. Se ei ole mikään ilkeä olento. Mutta luultavasti se ressu tapetaan, jos se menee kaupunkiin. Isä! Sinä olet turvassa, Emily. Älä anna hänen tappaa hirviötä. Estä se. Voi, minä en löydä häntä. Paus, minne se katosi? Sinä! Frake. Rakas poikani, minä olen tohtori Frankenstein. En voi antaa sinun elää. Ole kiltti ja kuole. Kuole. Franke. Kuole. Kuole nyt. Thank you.
Franken! Mihin sinä katosit? Se juoksi varmaan vuorille. Sinä siis palasit. Hyvä, että olet elossa. Missä Emilio on? Siinähän hän on. Kiitos, että toit hänet tänne. Emili, nyt sinä olet turvassa. Isoisä. Ai, sinä heräsit. Kaikki on hyvin. Isoisä, karhu! Niin, mutta onneksi hän pelasti sinut. Mihinkähän sinut voisi panna nukkumaan? Voi verta! Paha juttu. Noin, tuntuuko nyt paremmalta? Katsomassa. Ei, sekoita tuota. Siitä tulee leipätaikinaa. Sitten sekoitetaan. Hyvä. Hyvä, juuri noin. Leipoi tämän leivän? Ihanko totta? Kyllä se kestää. Isoisä teki sen ihan sinua varten. Tuollaisia pystyn tekemään vaikka näinkin huonosti. Pikku linnut, tulkaa tänne. Älkää pelätkö, tulkaa nyt vain. Miten sieviä ne ovat? Isoisä. En usko, että Franken olisi voinut tehdä mitään pahaa. Sitä kohdeltiin hyvin huonosti, tyttöseni. Meidän velvollisuutemme on opettaa sille vähän inhimillisyyttä. Onhan se kaikesta huolimatta keinotekoinen. Keinotekoinen? Ei, puhun vain itsekseni. Franken! Sano, mitä sinulla on olkapäilläsi? Sano lintu. Mikä minun nimeni on?
Sano Emily. Et osaa sanoa sitä vaikka kuinka yrität. Älä pidä niin kiirettä, kyllä se oppii pian. Se luovuttaa. Riittää jo! Ai ai! Ketju putosi! Se on risti. Hieno kaulaketju. Se on kuin Jumala. Me rukoilemme Jumalaa näin. Jumala. Anna se minulle. Se on minulla aina kaulassa. Missä sinä olet, Franken? Tule esiin! Minun täytyy tappaa se omin käsin. Rakkaani. He yllättyvät, kun palaa näin pian. Jotain kauhea on tapahtunut. Kaikki. Franken on saatava kiinni. Oli sitten missä tahansa, se on hullu. Kuolema Frankenille! Se pelkää tulta! Se paholainen ei saa elää! Noudattakaa vain ohjeitani. Tappakaa se! Kuolema Frankenille! Tappakaa! Kuolema Frankenille! Paha juttu. Lähdetään. Paha juttu. Lähdetään vuorille. Onko hirviö vuorilla? Oliko se laukaus? Tuolla se on! Katsokaa! Franken! Franken! Heittäkää soittunut sen päälle! Franken, Franken, missä sinä olet? Meidän täytyy löytää hänet.
Oi äiti! Isä! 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 Emily! Oi, isoisa, isoisa on tulen keskellä! Näin kun hirviö juoksi metsään ja otti isoisäsi panttivangiksi. Ei se voi olla totta, mahdotonta. Pahus. Voiko se olla mahdollista? Hieno juttu. Nyt olemme tosi liemessä. Ai, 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 ai. Miten teidän kävi? Tuli heikentää hirvien voimia. Pelkäänpä, että se heikentää meidänkin voimiamme. Franken, missä sinä olet? Toivottavasti olet turvassa. Hyvä Jumala, suojaa sitä heidän hyökkäyksiltään. Franken, älä kuole. Franken! Franken. Sinä tulit pelastamaan minut, Franken. Franken! Isä! Isä! Elisabeth! Isä! Vaimosi. Syy on yhtä paljon minunkin. Autan sinua tappamaan hirviön. Voi miten hirveä. Olen uhrannut sinut työni takia. Olemme hyvin pahoillamme. Teimme voitavamme, mutta vaimollani ei ollut mitään mahdollisuuksia. Hänen isänsäkään ei pelastunut. Minä tapan sen omin käsin. Se ei saa jäädä eloon. En ymmärrä, miksi hirvi on hyökännyt vai teidän perheenjäsen tänne kimppuun. Aivan kuin se erityisesti olisi yrittänyt päästä käsiksi tyttärenne ja vaimonne isään. Franken ei ole tehnyt mitään pahaa. Emily, sinua on petetty. Ilman hirviötä äitisi ja isoisäsi olisivat elossa. Se on kauhea otus. Ei, ei. Tuolla se on. Kaikki on minun syytäni. Isoisä, älä kuole. フィリップ! フィリップ! フィリップやめて!
Tappakaa se! Ottakaa se kiinni! Tappakaa se! Senkin paholainen. Kaikki on sinun syytäsi. Minä tapan sinut. Päästä irti! Mikä minun nimeni on? Se on kuin Jumala. Me rukoilemme Jumalaa näin. Tiedän, että olet täällä. Franken! Senkin roisto. Sinä tapoit minun vaimoni.
Hiljaa! Kuole! Odota, Franken. Minä kostan sinulle. Onko se totta, isoisä? Kyllä. Franken pelasti minun henkeni. Mutta entä äiti? Ei Franken häntä tappanut. Se yritti pelastaa hänetkin, mutta se kantoi minua. Eikä ehtinyt pelastaa äitiäsi. Mitä Frankenille on tapahtunut? Se on poissa. Kuulehan, Emily. Sinun isäsi loi Frankenin. Mitä? Loiko isä sen? Ihmisen ei tule luoda ja hävittää elämää mielensä mukaan. Meillä ei ole mitään oikeutta vihata Frankenia. Ei mitään oikeutta. Franken! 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 Näinkö sinua enää koskaan? Se paholainen on menossa kuolemanlaaksoon! Kuolemanlaaksoon? Olet paholainen, joka tappaa ihmisiä noin vain. Paholainen sinä olet. Ja nyt minä tuhoan sinut. Ja nytten tulee kuolinlaukaus. Ei isä, älä ammu. Etkö sinä ymmärrä, että se tappoi äitisi? Ei, sinä heidät kaikki tapoit, äidin ja Filipin ja Lakin ja kaikki! Isoisä kertoi, että sinä teit Frankenin. Miksi sinä tapat sen nyt? Se pelasti isoisän, älä tapa sitä! Ole kiltti, älä tapa sitä! Älä tapa! Emily, sinä... Franken... Anna anteeksi. Minun nimeni. Sinä osaat sanoa minun nimeni. Franken. Thank you.
Franken! Isä! Isä! Kaikki oli minun syytäni, Emil ja Franken. Antakaa anteeksi. Franken putosi ja sai surmansa. Ja surmansa sai myös tohtori Victor Frankenstein. Frankenin luominen soti luontoa vastaan, mutta Jumala olisi varmaan ottanut vastaan senkin, jos se olisi saanut elää. Thank you.